Joo, Jussi, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Joo, eli tästä UPUn alkuvuosista Suomessa oli tarkoitus vähän näyttää kaiken näköistä. Tästähän se kaikki alkaa. Eli tuo UPU-sopimus astuu voimaan Suomen osalta 1.7.1875. Niin kuin 20 muussakin maassa. Perustajamaitahan oli 21, mutta Ranska sen verran viivytteli, että aloitti sitten vasta 76 alusta. Siinä tuo sopimus alkuperäiskielellä ranskaksi ja sitten ruotsiksi käännettynä, ja ettei olisi liian yksinkertaista, niin ovat painaneet fraktuuralla. Tämä jakautuu tämä esitys oikeastaan 6 osaan ihan sen perusteella, miten nuo taksakaudet menee. Aloitetaan kotimaan postista. Postikortti. Taksahan oli aikaisemmin se 8 penniä, oli 8 pennin ehiokortteja. Nyt tarvittiin 10 pennin kortti. Sitä varten painettiin tämmöinen niin sanottu tilapäiskortti, jossa tuo arvoleima on tehty isohampaisten kuvakkeella. Ja tosiaan taksa tuli voimaan 1.7. Ja tässä nyt on mukavasti sattunut, kun on tosiaan ensipäivän käyttö tuosta 10 pennin kortista. Tanskasta, missä Tiilen kirjapainossa nuo kuvakkeet tehtiin, siis tämän 75 kuvakkeet, niin saatiin 10 pennin kuvakkeita kyllä heti alkuunsa, mutta näitä kortteja saatiin käyttöön vasta sitten noin viikko tämän taksan voimaantulon jälkeen, eli 8.7. on sitten varsinaiset 75 kuvakkeella painetut 10 pennin kortit otettu käyttöön. Ehio kelpas vaan postikorttina, joo. Periaatteessa näin. Katsotaan sitten, kun päästään siihen Suomi 2, niin siellä on jonkun verran 10 pennin taksalla lähetettyjä kortin näköisiä, mutta onko ne sitten oikeasti postikortteja, se on sitten toinen juttu. Postilla oli runsaasti 8 pennin tätä isohampaiskuvakkeella tehtyä korttia ja oltiin hyvin säästäväisiä. Posti itse lähetti postitoimipaikoille 8 pennin korttia, johon oli lisätty 2 pennin merkki. Ja oikeastaan voin asian sillä lailla jotenkin jopa todistaa, että tuossa näkyy Porvoossa käytetty kortti. Leimaus on 7. päivä kesäkuuta 1877, mutta Porvooseen toimitettiin 8 pennin merkkejä, siis irtomerkkejä vasta vuonna 1982. Ja tämä ei ole ainut Porvoosta lähetetty kortti, jossa on tämä yhdistelmä, eli posti on lähettänyt siis valmiiksi näitä kortteja, joissa on ollut merkki mukana. No sitten tässä alempana on 3 penniä ylitaksainen kortti, eli siihen on laitettu 5 pennin merkki. Ehkä jollakin on ollut se 5 pennin merkki ja 8 pennin kortti, ja hän on ollut valmis maksaa sitten sen 3 penniä tavallaan ylimääräistä. Se on mennyt sitten tämmöisessä irtolaukussa, siihen on kirjoitettu tuo teksti, mikä tuohon on sitten vielä erikseen skannattu. No tuossa näkyy sitten tämä varsinainen 10 pennin kortti, se oli alkuun tuommoinen violetin sävyinen tuo arvoleimapainotus. Ja alempi on sitten tämmöinen 10+10, eli siis kaksoiskortti, jossa oli se vastausosa sitten mukana, mutta yksittäisen kortin taksa on ollut siis tuo 10 penniä, eli vastaaja on sitten sillä toisella 10 pennin puoliskolla on voinut kuitata, että hän on tosiaan postia saanut. Mennään painotuotteen puolelle. Tässä alkuvaiheessa painotuotteeksi laskettiin vähän kaiken näköistä tavaraa. Siellä voi olla tavaranäytettä, painotuotetta, lehtikäärettä, kaikilla sama taksa. Eli 5 penniä ensimmäiseltä 4 luodilta, eli noin 52 gramman erältä. 5 pennin tuo keltainen merkki tuli käyttöön joulukuussa. Tuossa on 8. päivä joulukuuta leimattu lähetys ylimpänä, ja se lienee varhaisin tunnettu käyttö.
Tässä alempana on kyllä samalla 5 pennin taksalla ja tämän upuaikaan käytetty merkki, mutta käytössähän oli näitä 5 pennin isohampaismerkkejä, jota sitten käytettiin tuossa alkuvaiheessa pois. Isohampaisethan oli periaatteessa käypiä vuoden 1984 loppuun saakka. Vähän painavampi painotuote. Siinä on lehtikääre tuossa ylhäällä toisen painoluokan, siis enintään 104 grammaa painavan todennäköisesti sanomalehden kääre. Ja alempana sitten 15 pennin taksa, jolla on sitten saanut maksimissaan tuon noin 156 grammaa, eli 12 luotia lähettää. Näitä painavampia ei kauheasti ole säilynyt. Nämä saattaa molemmat olla jopa ihan ainoita tunnettuja kappaleita tältä ensimmäiseltä käyttöajalta. Mutta niin kuin sanoin, painotuotteen taksan alle laskettiin kaiken näköistä. Tässä on pari tavaranäytettä. Se on kuitenkin tuohon päälle merkattu, että siellä lukee, että se on tavaranäyte. Molemmissa itse asiassa siinä on jonkunnäköinen, tiedä mitä tuossa ylemmässä on mennyt, ehkä siinä on ollut tuommoinen vähän niin kuin omatekoinen kuori. Alempi on selvästi näytepussi, ja tätä Paulikin tavaraahan on jonkun verran säilynyt. Liekö tuolla ollut sitten kahvinpapuja tai jotain vastaavaa sen noin 100 gramman verran. No kirje on se kaikkein tavallisin tietysti näistä. 20 pennin merkki on myöskin tämän merkkimallin yleisin arvo. Kaiken kaikkiaan noita tämän ensimmäisen 10-vuotisjakson aikana painettiin noin 9 miljoonaa kappaletta, että niitä on kohtuullisen runsaasti tarjolla. Toi alempi on ehiokuori, ja kun näitä 20 pennin kuvakkeita oli aika reippaasti, niin merkkien lisäksi painettiin myöskin näitä ehiokuoria. Mutta käytössä oli siis myöskin nämä vanhat isohampaiset. Siinä on loppuvärin isohampainen merkki, aika harvahampainen, mutta sitten oli myöskin näitä vanhoja isohampaisten ehiokuoria, josta tuossa nyt sitten malliksi tuo 20 pennin käyttö. Se näyttää olevan marraskuulta 1975. Taksa voitiin muodostaa tietysti monella tapaa siinä vaiheessa, kun sitten näitä merkkejä oli. Tuossa nyt muutama esimerkki siitä. Näitä tapaa kuitenkin paljon vähemmän, koska postilla oli jonkunnäköinen vähän niin kuin kirjoittamaton sääntö, että lähetykselle laitettaisiin mahdollisimman pieni määrä postimerkkejä, eli yleensä käytettiin sitä 20 pennin yksittäistä merkkiä, mutta sitten tosiaan jonkun verran esiintyy näitä tällaisia erinäköisiä taksamuodostuksia, ja nämä on tietysti kerääjän kannalta mielenkiintoisia, värikkäitä ja kaikin puolin hauskan olosia. Muitakin esimerkkejä oli, mutta otin tuohon nyt muutaman vaan malliksi. No hiukan painavampia kirjeitä siinä toista painoluokkaa, eli maksimissaan se 4-luotia, eli se noin 52 grammaa. Jos se oli kirje, se oli 40 penniä, mutta jos se oli painotuote, niin sitten se olisi mennyt vielä 5 pennillä. Ja toi alempi nyt sitten, siitäkin tulee se 40 penniä tuolla 8 pennin merkillä. 8 penninenhän oli periaatteessa tarkoitettu lähinnä ulkomaan painotuotteille, mutta niitä ei kaikkia saatu käytettyä. Ja sitten tuossa loppuajan aikana 78 vuonna ja varsinkin 79 puolella sitten käytettiin 8 pennisiä pois, koska tiedettiin, että se kohta tuo ulkomaan painotuotetaksa muuttuu, niin koitettiin käyttää näitä merkkejä pois. No siinä vielä pari tapaa muodostaa tuo 40 pennin taksa. Siinä on postimerkki, 20 pennin merkki tuolla vanhalla ehiokuorella. Ja sitten oli olemassa tietysti vielä näitä vanhoja 40 pennin ehiokuoriakin, jota nyt kohtuu vähän sitten enää tässä vaiheessa käytettiin.
60 pennin taksa, eli maksimissaan se 104 gramman kirje, oli painavin mahdollinen kirje, mitä sai tuohon aikaan lähettää. Näitä ei kovin paljon ole säilynyt, ja tuo 20 pennin merkkiä tällä ensimmäisellä taksakaudella on suurin määrä, mitä nyt ylipäätänsä kirjeellä sitten tunnetaan. Oli mahdollista myöskin lähettää tänä aikana tässä vaiheessa siis merkkejä myös, tai siis kirjeitä täysin ilman postimerkkiä, kunhan se maksettiin käteisellä. Ja tietysti sitten nämä vapaakirjeet, muutamilla tahoilla oli näitä vapaakirjeoikeuksia, niin silloinhan sitä postimaksua ei tietenkään ole peritty, mutta se on tuo vapaakirjeoikeus tai vapaakirje on täytynyt tuohon kirjeeseen päälle kirjoittaa, ja tuolla alhaalla se näkyykin, että se on vapaakirje ja numeroitu 3. Jos oli tarvetta lähettää painavampia kuin se noin 104 grammaa, eli se 3. painoluokan kirje, niin sen jälkeen, jos se oli siis painavampi, niin se tulkittiin niin sanotuksi asiakirjapaketiksi. Ja näitä on muutamia. Taksahan olisi ollut siis 1 markka, mutta lähestulkoon aina nämä lienee ollut jotain vähän tärkeämpää paperia, mahdollisesti jotain oikeuden pöytäkirjoja tai vastaavia, niin melkein kaikki, tai muistaakseni kaikki, mitä minä olen nähnyt, joita on siis noin 5 kappaletta, niin nämä on ollut kirjattuja, ja tuossa vaiheessa kirjaustaksa tältä asiakirjapaketilta tai paketilta yleensä oli puolet siitä postimaksusta, eli markka 50 penniä. Tuonhan olisi voinut tehdä myöskin markan merkillä ja 25 pennisellä, mutta mä luulen, että suurin osa näistä 25 pennisen kuusiloista tai kuusrivilöistä, joita nyt aina silloin tällöin kuitenkin näkee, niin on sitten peräisin juuri näiltä asiakirjapaketeilta. Harmittavasti tuossa on joku vähän harjoitellut laskemista tähän, mutta näitä kun nyt ei oikein valittavaksi asti ole näitä postilähetyksiä, niin on nyt sitten vaan näyttää tämmöinen. No tuosta päästään pienellä aasinsillalla tähän kirjaukseen. Oli vähän niin kuin kahdenlaista systeemiä. Voitiin lähettää varsinainen kirjattu kirje, jolloin tuon normaalin postimaksun lisäksi perittiin 20 penniä. Ja jos se oli todella oikeasti kirjattu, niin siitä saatiin kuitti, ja siitä kuitista piti sitten maksaa 12 penniä käteisellä. Jos oli halukas luopumaan siitä kuitista, eli se meni vaan postin omiin rekistereihin, mutta sä et saanut siitä minkäännäköistä todistetta, niin puhutaan luetteloidusta kirjeestä, jolloin riitti pelkkä 20 penniä. Se ei oikeastaan päälle päin näy millään lailla, että kumpi se on. Siellä voi lukea registreeras, mutta sitten kun siellä lukee rekommendeeras, mikä periaatteessa nyt olisi se varsinainen kirjaus, niin sitten näissä lähetyksissä melkein aina lukee myöskin jonkunnäköinen rahasumma siinä päällä, jolloin se onkin vakuutettu lähetys. Siinä on selkeästi ollut jonkunnäköistä hakemista noiden termien suhteen. Näytän tuossa kohta muutaman kuitin, mikä niin kuin entisestään sotkee asiaa. Mutta joo, tuo alempi on sitten toisen painoluokan joko nyt tämmöinen luetteloitu tai kirjattu kirje. Ja nämä on kyllä tosiaan hankalia, koska tuo on nyt ainut, mikä itsellä on koskaan sattunut kohdalle. No periaatteessa kaikki lähetykset, siis siinä oli se asiakirjapaketti ja sitten nuo kirjeet oli mahdollista kirjata ja myöskin painotuote, mutta toisaalta kun painotuote piti olla avattavissa tai jos se oli kirje, niin se ei saanut olla suljettu, niin harvemmin siellä on mitään kovin ihmeellistä lähetetty, mutta jostain syystä tässä on toisen painoluokan kirjattu painotuote ja en mä näitäkään ole muita nähnyt kuin tämän yhden. Mutta joo, tässä nyt sitten on. Tuossa lukee rekommendeeras tuossa ylemmässä. Siellä on jonkun verran jotain taksaakin laskettu, eli 20 plus 20, mutta sitten
vähän epäselvä, että onko siinä ollut 12 penniä sitten vielä lisäksi vai ei. En osaa ihan varmaksi sanoa. Mutta tässä alemmassa näkyy ihan selvästi, siihen on laskettu 40 plus 12, eli tämä on ollut nyt varmasti kirjattu kirje. Siihen on lähdetty kirjaamaan jonkunnäköistä rahasummaakin, mutta on tultu katuma päälle, koska sitten olisi pitänyt vakuutuksesta maksaa vielä lisää. Ja tosiaan tämä nyt on tulkinut, että tämä nyt olisi varmasti kirjattu kirje, koska siinä lukee tuo 40 plus 12. Ylemmästä en ole ihan 100 varma. No tässä on sitten näitä vakuutetun lähetyksen kuitteja, eli tällaisen se lähettäjä on saanut. Ja niin kuin näkyy, niin täälläkin nyt sitten lukee, että siinä ei lue assureeras, vaan siellä lukee rekommendeeras tämän kirjeen osalta, ja silti siihen on kirjoitettu tämä vakuutussumma, eli tässä ylemmässä 610 markkaa ja alemmassa, mitä täällä on, 254. Ja käytössä tuona aikana on ollut kahdenlaista lomaketta. Näissä on ollut toisella puolella suomeksi tuo asia, toisella puolella ruotsiksi, mutta keskenään nyt sitten vähän erilaisia, että jossain vaiheessa on mennyt ilmeisesti sen verran paljon, että näitä on painettu tuollainen uusi vähän pienempi lomake, koska tämä alempi on sitten, ainakin se on käytetty myöhemmin, koska se on vuodelta 1981 ja ylempi vuodelta 1977. Ja täällä niin kuin näkyy, niin on maksettu siis postimaksusta ja vakuutuksesta, ja vakuutussumma on ollut 20% siitä vakuutetusta summasta. Tuo normaali postimaksu ja 12 penniä siis tästä kuitista, mitä tässä nyt sitten näkyy. Ja näihin vakuutettuihin lähetyksiin ei tässä vaiheessa saanut laittaa merkkejä, siis se oli kiellettyä. Kaikki on maksettu käteisellä. Ja ne on nyt sitten tämän näköisiä ne vakuutetut lähetykset. Eli siellä lukee jossain tuossa lähetyksen päällä tuo vakuutussumma, tässä tapauksessa 30 markkaa, alemmassa 60. Ja tähän on ystävällisesti tähän ylempään laskettu tuohon vuoden etusivulle tuo postimaksu, eli 20 plus 6 plus 12. Eli 20 penniä siitä normaalista kirjemaksusta, 6 penniä vakuutuksesta, eli tuosta 30, ja 12 penniä sitten siitä kuitista. Eli vakuutuksen osuus tuossa postilähetyksessä ei ole ollut kovin kallis, koska se on vain puolet siitä pelkästä kuittimaksusta. Alemmassa nyt sitten olen tulkinnut tuon kakkosen, että se olisi ollut toisen painoluokan kirje, joka tarkoittaa sitten taksassa sitä, että siis 40 penniä postimaksua. Tuossa lukee toi vakuutettu summa, joka on ollut siis 60, tekisi 12 penniä, ja toiset 12 penniä tulisi siitä kuitista, eli se olisi 64. Ja edelleen se on täytynyt maksaa näissä molemmissa tapauksissa sitten käteisenä sinne postiin. No, jos halusi kiertää sitä vakuutettua lähetystä siitä, tai kirjattua tai kirjattua lähetystä niin, että ei maksanut sitä kuittimaksua, niin pystyi 10 pennillä ostamaan tällaisen paluukuitin, joka siis oli vastasi sitten niin kuin postikortin taksaa, ja tämä kiinnitettiin liimalla siihen lähetyksen päälle. Ja siinä vaiheessa, kun lähetys meni perille, niin vastaanottaja sitten palautti tämän kuitin, jolla tavalla hän sitten ilmoitti, että on saanut lähetyksen. Ja näitähän nyt on, jos vaikka on rahaa lähettänyt, niin mukavahan se on tietää, että on tullut velka maksettua tai lasku maksettua. Nämä on ollut käytössä jo isohampaisajalta, ja tuossa nyt on sitten tuo alempi kuitti, vaikka se on käytetty vuonna 1980, niin se on tämän vuoden 66 mallinen paluukuitti, eli siinä on tuo arvoleima tuolla isohampaiskuvakkeella tehtynä.
Sitten vielä toinen tämmöinen, jos tuon vakuutuksen ja kirjauksen ja luetteloinnin kanssa oli hiukan ongelmia, niin nämä sähkeet on sitten varsinainen ongelma, koska muuta kirjallista en ole löytänyt kuin se, että 20 tai 20 sanaa kun lähetti maksimissaan, niin se maksoi 2 markkaa ja käteisellä. Tuossa näkyy kuitti tällaisesta, eli siellä on ollut 20 sanaa nimenomaan, ja maksu on ollut tuo 2 markkaa. Ja tässä näkyy tuo sähkelomake. Ja näissä ei ole sinänsä edes mitään postin leimoja, vaikka ne on sieltä postin lennättimen kautta lähteneetkin eteenpäin. Mutta sitten löytyy myöskin näitä sähkölomakkeita, jotka on siis ihan samannäköisiä lomakkeita, joihin on sitten liitetty noita postimerkkejä. No toi ylempihän vastaisi niin kuin normaalia kirjemaksua, 20 penniä. Mutta tämä alempi on sitten ongelmallinen, siinä on 8 pennin merkki ja näitä tunnetaan 3 kappaletta, ne on vähän eri ajoilta ja eri paikkakunnilta, että en mä nyt tiedä sitten, että mistä tämä taksa oikein tulee, eikä taida oikein tietää kukaan muukaan, mutta tällaisia näitä nyt sitten on. On esitetty teoriaa, että se olisi tämmöinen vähän niin kuin hyvin lähelle toimitettu tuo sähkö ja 20 pennillä sitten kauemmas, mutta en tiedä, pitääkö se sitten täysin paikkansa. Kaikilla paikkakunnillahan ei tietenkään ole ollut sitä lennätintä, että se olisi niin kuin suoraan voinut mennäkään, vaan se on toimitettu sitten mahdollisesti siihen lähimpään ja sieltä eteenpäin, että johonkin tällaiseenhan se täytyy liittyä. Mutta tuokin on mennyt nyt sitten Vaasaan. Vaasa on kohtuu iso paikka ja tämä alempi vähän huonosti näkyy enää, mutta se on mennyt Tammisaareen. No sitten vielä sanoin, että oli mahdollista lähettää kirjeitä niin, että siihen ei tarvinnut liittää postimerkkejä, mutta se olisi silti pitänyt maksaa. Ja sitten on muutamia tällaisia lähetyksiä, joissa on sitten joko tietämättä tai muuten vaan yritetty postia huijata niin, että on lähetetty jotain maksamatta siitä, joka on sitten johtanut siihen, että se on mennyt lunastukseen, jolloin tietysti vastaanottaja on sen joutunut hoitamaan. Tässä alkuvaiheessa se meni niin, että tuo normaali postimaksu jouduttiin maksamaan ja sen lisäksi vähän niin kuin sakkomaksuna tai ylimääräisenä 15 penniä, joka siis tuohon normaaliin 20 pennin kirjeeseen tekee sitten loppusummaksi 35 penniä. Siinä on kaksi esimerkkiä näistä. Siinä oli tuo meidän ensimmäinen kotimaan taksakausi. Katsotaanpa sitten tuolta kotimaan jatkoa. Jonotushuoneessa ihmisiä pääsee kumpaan kokouksiin. Päästä vaan. Jos siellä oli joku. Ei ollutkaan, siellä on puolueet viippauksia. Okei. Joo, pitäisikö mitään laittaa nyt? No joo, siis toi äskeinen, puhuin ensimmäisestä taksakaudesta. Toinen taksakausi tavallaan alkaa tuosta 1.7.81, koska tuli voimaan uusi postisääntö, joka on nyt sitten ensimmäinen Suomen viranomaisten laatima postisääntö. Ja tuossa se näkyy. Faktuuralla on kirjoitettu, mutta sitten siellä kehotetaan, että se luettaisiin vähän niin kuin noita kirkkokuulutuksia niin samaan tyyliin, eli luetaan saarnastuoleista. Eli se on sillä tavalla niin kuin kaikelle kansalle toimitettu tiedoksi. Tähän monipuolistaa aika lailla tuota postilähetysten kirjoa ja myöskin jonkun verran vaikuttaa noihin taksoihin. Postikortin taksa ei muuttunut, se oli edelleen tuo 10 penniä.
Tältä ajalta on enää hyvin vähän näitä vanhoja 8 pennin kortteja käytössä, mutta jokunen on löytynyt. Ja se vanha 10 pennin kortti, mikä tuossa aikaisemmin oli, jossa se arvoleima oli violetti, joka oli todettu, että se violetti väri on aika herkkä tuolle valolle, niin on sitten näissä uudemmissa korteissa muutettu ruskeaksi, niin kuin myöskin tähän aikaan käyttöön tulleet sitten 10 pennin postimerkit oli ruskeita väriltään. Painotuote. Ja nyt näitä äsken, kun oli se ensimmäinen vaihe, niin siellä oli ne eri painotuotteet, tai se painotuotteen käsite oli aika kirjava. Tässä sitä on nyt sitten jonkun verran lähdetty hajottamaan, ja myöskin siellä tulee hiukan erilaisia taksoja verrattuna siihen aikaisempaan. Sanomalehti on tulkittu kuitenkin ihan normaalisti painotuotteeksi. Lähes aina se lehti lähetettiin sillä lailla, että siinä oli kääre ympärillä. Tämä on nyt ainut lehti, minkä olen onnistunut tuolta ajalta löytämään, missä se postimerkki ja tässä tapauksessa myöskin osoite on sitten kirjoitettu tuohon ja merkki liimattu tuohon lehden päälle. Mutta tosiaan valtaosa niistä on näitä lehtikääreitä, ja lehtikääre on nyt tulkittu, kun se lehti on painotuote, niin se on mennyt ihan tällä normaalilla painotuotteen taksalla. Siinä on ylhäällä siis painotuote, joka on mennyt vähän niin kuin kirjeen tyyppisesti, mutta tämä alempi 10 pennin taksa on nyt sitten lehtikääre. Ja tämä kansakouluopettaja Kallio tuolla Salossa on ollut innokas lukija, koska hänelle on mennyt monenlaista lehteä. Tuossa on 10 pennin taksalla, tuossa ylempänä on sitten 15 pennin taksalla. Liekkö ollut sunnuntainumero, en tiedä. Mutta tätä samaa postia on jonkun verran, että hän on ollut innokas tilaaja ja sitten noita on säästynyt. Ja painotuotteestahan puhutaan myöskin ristisiteenä, niin sitten joku on halunnut tähän alempaa vähän sitä demonstroida, että hän on piirtänyt tuommoisen ristin siihen päälle, ja se on nyt sitten jo 4. painoluokan painotuote, koska siihen on mennyt tuo 20 penniä. No, tässä vaiheessa sitten periaatteessa näille dokumenteille tulee, tai taksa on sama, mutta minimimaksu tuosta dokumentista on ollut 20 penniä. Ja tässä nyt on sitten tuommoinen, kun tämä nyt sitten, miten se nyt sanoisi, asiakirjakääre tai vastaava. Siinä on varmaan mennyt jonkinnäköinen oikeuden päätös, koska se on, siellä lukee mukavasti, että se on lähtenyt rangaistusvangisto Helsingin luona. Ja tämä ei ole siis tosiaan kirje, vaan se on tuolta päistä auki, että se on ollut kääre. Mutta näissä on sitten, kun nyt se painotuotteella ei ollut sitä varsinaista ylärajaa, niin tässä nyt sitten on mennyt vähän reilummin tavaraa, koska tämä on nyt sitten mennyt tuonne Helsingin raastuvaoikeudesta Turun hovioikeuteen, että siinä on nyt ollut sitten ilmeisesti vähän reilumasti tavaraa, eli näitä oikeuden pöytäkirjoja vähän reilummin, ja jopa niin, että tuo 1 markan isokokoinen, tämä on melkein A3 kokoinen kuori, ei ole riittänyt, vaan siihen on ilmeisesti samaan oikeuskäsittelyyn on liittynyt enemmänkin tavaraa, koska niin kuin näette, niin kun tässä alempana on tuo koko, olen taittanut sen tuohon, että se on mahtunut, niin näkyy sitten valokuvassa tuo koko kirja, niin siinä on tuolla lakkasinetillä 4 paikasta siihen liitetty enemmänkin tavaraa tuohon samaan lähetykseen, ja palaan tähän asiaan nyt vielä sitten tuossa vähän noiden vastaanottotodistusten kanssa, mutta että nämä on niin kuin haluttu niputtaa yhteen. No, kun sen dokumentin minimimaksu oli se 20 penniä, niin sitten taas näille lähetönlähetyksille tuli minimimaksus 10 penniä. Periaatteessa sama 5 pennin taksa sitten tuosta 10 pennistä eteenpäin, mutta minimissä on tosiaan 10 penniä. Ja tuossa ylempänä näkyy tällainen 10 pennin lähetys, missä on mennyt siis käyntikorttinäytteitä. Alempi taas on sitten sisältänyt, sanotaanko siinä nyt mitään. En mä tiedä, kyllä siinä jotakin, mutta ei
saada selvää, mutta siis siihen on kirjoitettu, että se on tai siinä lukee, että siis se sisältää arvottoman näytteen, ja tämä on ollut vähän painavampi, koska siihen on mennyt tuo 20 penniä. No edelleen tietysti näitä normaalikirjeitä, 20 pennin taksa. Edelleen tuossa aika veikeä vähän kertoo tästä eri postitoimipaikkojen hierarkiasta. Siinä on lähtenyt kirje tuolta Lappajärveltä, mutta Lappajärvellä ei ole ollut varsinaista postitoimistoa, vaan se on ollut vain tämmöinen postiasema, jolla on ollut kuitenkin leima, mutta sillä ei ole ollut ilmeisesti oikeutta mitätöidä tuota merkkiä, jolloin se on mitätöity vasta Alajärvellä tosin samana päivänä, joka on sitten ollut varsinainen postitoimisto. Helsinkiin se on sitten tullut pari päivää myöhemmin. No alempana on sitten tämmöinen vähän niin kuin kahdella eri tyylillä kulkenut lähetys, eli se on tuolta Helsingin jostain saaristosta lähtenyt kirje, josta se on ensin toimitettu varsinaisen postin kuljetettavaksi saariston näillä laivamerkeillä. Toisen painoluokan kirje, eli siis 40 pennin taksa edelleen, ihan sama systeemi kuin tuossa aikaisemmin. Valkkasin tietysti näistä omista nyt malliston parhaan lähetyksen, mitä itseltä löytyy, kun siihen on sopivasti sattunut tuo 20 pennin pari silleen, että se on päikkö. Äh, 60 pennin taksa edelleen. 3 kirjoitettu sinne, eli 3 painoluokan kirje. Ja nyt oli mahdollista sitten lähettää niitä painavampiakin kirjeinä kuin tämä 3 painoluokan. 4 mulla ei ole, mutta tässä on 5 painoluokan, eli markan taksalla. Sitten tuli tällainen ihan uusi postilähetyslaji, eli paikalliskirje. Tarkoitti sitä, että joko saman tai 2 viereisen kohtuullisen lähellä olevan postitoimipaikan välillä saatettiin käyttää tätä 10 pennin taksaa, eli puolikasta taksaa tuohon normaalikirjeeseen verrattuna. Taksa tuli siis voimaan 1.7., mutta pikkusen myöhässä tuli taas nämä 10 pennin merkit käyttöön silleen, että ihan tuossa alkuvaiheessa on jouduttu tuo 10 pennin taksa tekemään useimmiten 2-5 pennin merkillä, eli tavallaan siinä on ollut tuo 5 pennin pakkokäyttö. Näitä muutamia tunnetaan. Siinä on ollut noin 1,5 kuukautta aikaa, tai on 1,5 kuukauden aikana on ollut pakko tehdä se muulla kuin tuolla varsinaisella 10 pennin merkillä, mikä näkyy tuossa alemmassa kuvassa sitten. Tämäkin on mennyt sen verran pienelle paikalle, että siellä ei ole vissiin ollut varsinaista postia, koska sen on sitten tämä rovasti Forsman toimittanut tuossa omassa irtolaukussaan sitten perille. Pakettikortti oli ihan uusi systeemi, mikä tuli käyttöön. Tässä on esimerkki paketista. Paketin vähimmäis hinta ensimmäiseltä naulalta oli 40 penniä ja sitten siitä aina 20 penniä jokaisesta alkavasta naulasta sen lisäksi. Ja sitten tämä tuli vähän myöhemmin, tämä tuli vasta sitten 81 kevättalvella käyttöön tämä tämmöinen postiosoitus. Eli ei ollut enää välttämätöntä lähettää rahaa sillä lailla, että se oli ihan seteleinä tai kolikkoina tai niiden yhdistelmällä vakuutetussa lähetyksessä, vaan voitiin käyttää tällaista. Minä olen nyt tiimissä. Tiimissä. Olet tiimissä sinä. Olet tiivissä. Mitä nyt tapahtuu?
Niin, eli keksittiin tällainen hieno systeemi, että sen rahan saattoi jättää omaan postikonttoriin, ja sitten kun tämä postiosoitus meni perille, niin sen saattoi sitten vastaanottaja ottaa sieltä omasta postitoimistostaan sen rahan, että raha ei fyysisesti tarvinnut kulkea sinänsä mihinkään. Maksimissaan sai lähettää 100 markkaa, ja maksu tältä uudelta palvelulta oli sitten 50 penniä. Aikaisemmin se kirjaaminen maksoi sen 20 penniä, nyt tämän uudistuksen myötä sitten 25 penniä. Sen verran hommaa muutettiin sen lisäksi, että tuo kirjaamismaksu hiukan nousi, niin nyt ei enää otettu tuosta kuitista hintaa, joka tarkoitti sitä, että sitä luettelointi jäi pois, ja myöskin kun se postitoimistoon vietiin, postitoimisto sitten puolestaan sinetöi nämä, ja sitten taas keksittiin, että siitä postitoimiston lakasta otettiin 5 penniä. Mutta se lakkaus maksettiin käteisellä, tämä kaikki muu, eli kirjausmaksu ja varsinainen postimaksu maksettiin postimerkeillä. Ja muutenkin tämä uudistus, eli 1.7.1881, kaikki lähetykset piti varustaa postimerkeillä. Tuossa näkyy tämän ylemmän, eli siinä on perustaksellinen 20 pennin kirje, josta on sitten kirjausmaksua tai 25 penniä. Tässä on vastaavan postimaksun omaavasta lähetyksestä oleva kuitti, eli 20 penniä kirjemaksua, 25 penniä kirjauksesta, ja tuolla näkyy se lakka 5 penniä, eli yhteensä 50 penniä, mutta tuon lähetyksen päällä näkyy merkkeinä vain 45. Pari muuta vaihtoehtoa, millä tuo on tehty 20 pennisellä, 5 pennisellä, tai sitten niin kuin tässä alemmassa on käytetty 25 pennin ehiokuorta, jolla on maksettu tavallaan se kirjausmaksu ja tuo varsinainen postimaksu tuolla 20 pennin postimerkillä. Toki painavampiakin lähetyksiä saattoi kirjata. Tässä on nyt toisen painoluokan, eli 40 pennin lähetyksen kirjauksen kuitti. Ja jostain syystä tämä postitoimipaikka ei ole perinyt tuosta lakasta mitään. Ehkä sillä lähettäjällä on ollut sitten vaikka oma lakka mukana. Tässä taas 85 pennin lähetys, josta myöskään ei ole tuosta lakasta näköjään peritty mitään. Nyt en tiedä sitten, että onko katsottu, että tuo postimaksu sitten jo on sen verran paljon, että se kattaa tuon, vai onko näillä tosiaan ollut itsellään sitä sinettilakkaa sitten mukana. Toki vapaakirjeitä on ollut edelleenkin, koska näillä muutamilla instansseilla oli vapaakirjeoikeus. Siitä ei ole tietenkään peritty sitä postimaksua, mutta sitten jos on tarvinnut lähettää jotain, mikä on pitänyt kirjata niin kuin tässä alempana, niin postimaksu on kyllä ollut vapaa, mutta tuo kirjausmaksu on jouduttu maksamaan. Tässä on nyt näköjään mennyt tuonne Kuopion Suomen Pankin konttoriin jotain, mikä on ollut sen verran tärkeää, että siitä on tuo kirjausmaksu maksettu. Postimaksua ei ole peritty, mutta kirjausmaksu on jouduttu maksamaan. Ja se on nyt sitten tuossa tosiaankin niin tuolla postimerkillä hoidettu. No. Sehän oli kahdenlaisia oikeuksia. Se olisi postivapaus, joka tarkoitti sitä, että se on sen varsinaisen postimaksun alla vapaa. Joo, kyllä. Tässä on nyt just sellaisesta kyse. Sitten vielä, no palaan siihen tuossa ihan kohta. Vakuutettu kirje varustettiin nyt sitten myöskin postimerkeillä, ja nyt toi aikaisemmin, kun se oli niin kuin prosenttiperusteinen se vakuutusmaksu, niin nyt se oli näin, että 20 penniä ensimmäiseltä 200 markalta tai 50 ruplalta.
ja sitten aina jokaisesta alkavasta satasesta 10 penniä lisää. Ja tuossa näkyy, tästä on peritty 70 penniä, siinä on kuitenkin 65 penniä vaan merkkejä, johtuen siitä, että tässä nyt sitten on siitä lakkauksesta peritty 5 penniä ja tuossa alempana on nyt sitten kuitti, jossa on vastaava lähetys laitettu. Se ei valitettavasti ole tuosta ylemmästä. No. On 2 merkkipari. Joo. Onko nähnyt vakuutettuja kirjoja paljon, missä nimenomaan merkkiryhmä? Muistaakseni se säännös oli semmoinen, että olla irrallisia. Joo, ja jokainen on sitten mitätöidä vielä erikseen. Joo. Siitä tulee, mulla on tuossa yksi esimerkki, mikä tekee hommasta joskus hiukan ongelmallisen, mutta näytän kohta. No tuossa muutama vakuutus. Toi postimaksuhan voi tulla tuon kohtuullisen ison vakuutussumman takia kohtuullisen isoksikin. Tuossa ylempänä 75 penniä, siinä on vakuutussumma ollut 213, eli siitä on mennyt se 30 penniä, koska se ensimmäinen 200 olisi mennyt sillä 20 pennillä, mutta sitten heti tuosta 13 markasta on sitten joutunut maksamaan 10 penniä. Tuossa alempana taas vakuutussumma on ollut 720, mikä nostaa sen vakuutussumma sitten jo sen verran isoksi, eli 80 penniin, että postimaksu menee toiselle markalle. Tuossa ylempänä on 1200 markan vakuutus, mutta sitten tässä alempana on peräti 3000 markkaa, ja nyt ilmeisesti tällä lähettäjällä on ollut irtomerkkejä aika iso kasa, koska jos olisi postiin mennyt, niin Turussa olisi varmasti ollut myydä markan merkkejä. Mutta tähän on lyöty nyt sitten kaikki 20-penniset, 25-penniset ja 5-penniset, ja tässä on jouduttu nyt sitten jälkikäteen, niitä on niin paljon merkkejä ollut, että ne ei ole kaikki mahtunut tähän kunnolla, ja osoitetta on jouduttu kirjoittelemaan uudestaan tuonne päälle, ja osa merkeistä on sitten tuolla kuoren kääntöpuolella. Et tässä, kun nämä on ollut aika pieniä nuo kuoret, kun on haluttu ilmeisesti pitää se aika köykäisenä, koska se 15 grammaa tuli aika herkästi täyteen, tai se yhden luodin verran. Mutta tässäkin on pikkusen vaihtelua. Kun katsotte tuota ylempää kuorta, se on aika iso, aika paksu, siinä on ollut aika paljon rahaa, silti siitä ei ole peritty kuin peruskirjeen maksu. Toi määrä seteleitä tuossa vaiheessa on varmasti painanut enemmän kuin 15 grammaa, mutta ehkä ne on Jämsässä armahtanut sitten lähettäjää, kun on peritty vaan se 20 pennin peruskirjemaksu. Ja näähän on periaatteessa varmasti oikein noi taksat, koska ne on, tai ainakin postikonttori on ne laskenut haluamallaan tavalla, koska se kirjattu ja vakuutettu kirjahan on ollut pakko jättää sinne. Et jos siitä puuttuisi jotain, niin siinähän olisi lunastusmerkintä, mutta ei näissä ole. Aika suurin osa paketeista on itse asiassa vakuutettuja lähetyksiä. Jos täällä lukee, kun tuolla lukee, että se on jonkun arvoinen, että jos tänne on kirjoitettu jotain, niin kuin tässä lukee vissiin 15 markkaa tai täällä 45 markkaa, niin heti kun siihen on lisätty tuo arvo, niin se on tehnyt sitä vakuutetun lähetyksen. Ja vakuutetusta lähetyksestä joutuu sen postimaksun, eli tässä tapauksessa tuon pakettimaksun lisäksi maksaa tietysti sen vakuutusmaksun, mutta myöskin kirjausmaksun. Toi pakettihommahan tuli mahdolliseksi siis tuolloin 1.7.81 ja tuo ylempi tuossa on 14 päivän käyttö, eli se on ollut 2 viikkoa tuo palvelu voimassa, kun tuo paketti on lähtenyt ja se lienee nyt sitten se varhaisin, mitä näitä on säilynyt. Mukavasti sattunut Jyväskylästä lähtemään. No joo, tuossa jo ennen kuin varsinaisesti aloiteltiin, niin todettiin, että näitä on aika isojakin summia. Tässä on vakuutussummaa on 60 000 markkaa, johtuen siitä, että tässä on lähetetty noin 18 kiloa kultarahoja Helsingistä Suomen Pankin Porin konttoriin. Ja siinä on
taksa periaatteessa ihan oikein ja tarkoittaa sitä, että siinä on markan merkkejä, oliko niitä nyt 69 kappaletta. Siinä on kaksi kokonaista arkkia, ne on tuolla kääntöpuolella ja sitten on lätkitty vielä pitkin tuota pakettikortin etupuoltakin kaiken näköistä merkkiä. Missä vaiheessa merkkien käytössä oli näinkin isoissa pakoidetta? Muistelisin, että jossakin vaiheessa se, että jos se maksaa 10 markkaa, niin se piti maksaa rahalla. Ei enää annettu merkkiä. Ei ole kyllä itsellä tällaisesta tietoa, mutta siis jossain vaiheessaan ulkomaan vakuutusten osalta tuli, mä tiedän oliko se mahdollista vai oliko se peräti pakollista, että jos lähetettiin Venäjälle, niin siihen ei laitettu sitten enää merkkejä päälle. No se saattaa olla, että kun muutaman kerran kokeillut tätä, niin todennut, että ei tämä toimi. Siihen nähden, niin sääntöjen vastainen ja siinä mielessä helvetin hieno kohde. Niin, no joo, siis eihän noita kaikkia markanmerkkejä ole revitty erikseen, mutta aika hyvin se on koettanut mitätöidä kuitenkin jokaisen erikseen. No joo, sitten on olemassa 2 näitä vakuutettuja vapaakirjeitä. Ja nyt kun katsotaan, niin tässä toi vakuutustaksa ei mene kotimaan taksan mukaan, vaan tämä on alennettu. Ja nyt kun on aikansa tutkaillut näitä asioita, niin kun se on ollut venäläinen viranomainen, joka on lähettänyt, niin se onkin saanut maksaa tuon vakuutuksen ulkomaan vakuutustaksan mukaan, eli ne on säästänyt hiukan. Ja tässä se menee just sillä, että tässä on maksettu puoli penniä tuosta vakuutussummasta, joka on ollut 20 markkaa 35 penniä. Lähettäjänä on Venäjän kirkko. Ja se on tullut jonkunnäköiseen sotilasosoitteeseen Helsinkiin. Kaikki teksti on kyrillisillä kirjaimilla. Ja tämä eri vapaus näille venäläisille viranomaisille tälle alennetulle taksalle on tullut voimaan 24.3.82. Ja tämä on kesältä 84 tämä lähetys. No sitten vielä oli mahdollista lähettää myöskin postiennakolla tavaraa, ja se taas näkyy näistä pakettikorteista silleen, että tuolla lukee valmiiksi, että postförskott, ja tässä se on laitettu 17 markkaa 40 penniä. Ja se on ollut niin, että 50 penniä ensimmäiseltä 100 markalta, lisäksi tuo vakuutussumma, kirjaus ja normaali postitaksa. Näitä ei kauhean paljon ole näitä postiennakkolähetyksiä, 3-4 ehkä, mitä nyt on tältä ajalta itsellä sattunut silmiin. No, edelleen oli käytössä myöskin toi lunastus. Tässä on silleen, että kaveri on kyllä yrittänyt maksaa, se on laittanut 20 penniä tuohon kuoreen, mutta sitten ne on postissa todennut, että tämä on painavampi kuin se 15 grammaa, jolloin siitä on sitten, se olisi ollut toisen painoluokan kirje, eli siitä olisi pitänyt maksaa 40 penniä, ja tässä vaiheessa posti rupesi silleen tiukemmaksi, että tuo puuttuva postimaksu piti maksaa tuplana, eli se, että on yrittänyt lähettää 40 pennin lähetyksen 20 pennillä, niin on tullut sitten maksaa 60 penniä. Tosin siinä on 40 penniä joutunut maksaa se vastaanottaja, että kyllähän hän on säästänyt siinä loppujen. Ja edelleen oli sitten käytössä myöskin tämä paluukuitti, tuossa nyt käyttö sitten vuodelta 1983. No sitten näitä vastaanottotodistuksia, ja niin kuin näkyy, niin tuossa ylemmässä, niin siellä on noita kirjattuja kirjeitä, johon tämä vastaanottotodistus on liittynyt, niin täällä on iso kasa näitä numeroita, 2, 4, 7 eri numeroja. Tämä nyt saattaisi liittyä just siihen, että siellä on lähetetty iso pino niitä asiakirjoja.
niin kuin siellä muistatte sen Markan asiakirjalähetyksen siinä, missä oli niitä lakkasinettejä siellä, millä oli sitten niputettu tavaraa. Ja tuossa toinen vastaanottotodistus sitten, missä on sitten vastaanotettu, ylempi oli siis kirjattu kirja, tässä on ollut sitten vakuutettu lähetys, mikä on sitten kuitattu vastaanotetuksi. Siinä oli tuo kotimaan osuus. Katsotaanpa sitten sitä ulkomaan puolta. Mä oon nyt tämän ulkomaan jakanut vähän niin kuin kahteen osaan sillä lailla, että mistäs me saadaan tuo nyt isoksi? Jos mun sulkee tuo edellinen. Suurin osa taksoista oli samat tuonne Venäjälle, mutta siinä on muuten pientä heittoa. Jos lähetettiin Venäjälle, niin kaikki painomitat oli edelleen luodeissa. Mutta kaikkialle muualle kuin Venäjälle, tai siis keisarikunnan alueelle, niin ne on grammataksoja. Ja myöskin tämä taksa-aika tuonne Venäjälle on tässä ensimmäisessä vaiheessa noin 1,5 kuukautta pidempi kuin muualle UPUn alueelle. Niin sen takia olen ottanut tämän Venäjän tähän vähän niin kuin omakseen. Lisäksi sinne on tässä alkuvaiheessa yksi postilähetyslaji, mitä ei voinut lähettää mihinkään muualle. Tässä normaali yhden luodin kirje tuonne Venäjälle. Se ei ole ihan normi, se on hyvä aasinsilta, kun lähdetään tästä kotimaan liikenteestä tuonne ulkomaan liikenteeseen. Tämä on lähtenyt kotimaan kirjeenä 20 pennillä. Se on osoitettu Helsinkiin ja se on alun perin leimattu tuolla postivaunuleimalla, postkupee-leimalla 4.12. ja se on tullut Helsinkiin samana päivänä. Mutta on todettu, että tämä kaveri, eli kapteeni Lindén on lähtenytkin Helsingistä ja mennyt Pietariin. Hän on antanut hotelliosoitteen tuonne Pietariin. Niinpä seuraavana päivänä tämä on lähetetty tuon 12 pennin taksalisäyksen jälkeen sinne Pietariin ja se on saapunut sinne sitten muutaman päivän päästä. Eli vähän niin kuin jälkitaksotus, mutta nyt olisi tietysti kiva tietää, että kuka on maksanut tuon 12 penniä, koska se on lähtenyt päivää aikaisemmin jostain ihan, tässä ei lue kuka on lähettäjä. Että onko mahdollisesti kapteeni, kun hän on tiennyt, että hän lähtee Helsingistä ulkomaille, jättänyt sinne rahaa, vai onko hotelli peräti maksanut niin kuin 12 penniä, mutta jostain se on tullut, koska siinä ne merkit on ja se on Pietariin mennyt, koska siellä on myöskin Pietarin tuloleima tuolla takana. Mutta mennään varsinaiseen tähän ulkomaan liikenteeseen. Ulkomaan taksa 32 penniä, suhteellisen iso maksu. Se UPU-sopimus antoi vaihteluvälin 25–32 penniin. Se oli jäsenmaiden itse valittavissa ja Suomi valkkasi heti sieltä sen korkeimman mahdollisen taksan. Sitä varten tehtiin näitä kööpenhaminalaisia merkkejä alkuun ja tuossa nyt on sitten Moskovaan mennyt kirje sillä kööpenhaminalaisella. Alempana taas näkyy toisen painoluokan kirje, sekin Venäjälle, tässä tapauksessa tuonne Viron puolelle. Ei kauhean nätti, eikä tuo leimakaan ole kovin hieno, mutta se on Sveaborgin leima, mikä on aika vähän käytetty enää sitten näillä 7-vitosen merkeillä. Itse asiassa tuo taitaa olla ainut kirje, minkä mä oon koskaan sillä leimalla nähnyt. 16 pennin korttitaksa ulkomaille, eli puolet tuosta kirjeenmaksusta. Ja tuo ylempi kortti on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se on nyt tuolta siltä 1,5 kuukauden ajalta, kun Venäjälle lähetettynä se kortti olisi maksanut enää 10 penniä.
Mutta tämä on tosiaan mennyt Helsingistä 8.5.79, eli jos olisi jaksanut viikon odottaa, niin olisi säästänyt 6 penniä. Ehkä lähettäjä ei ole tiennyt tai sitten on ollut tärkeää asiaa. Tuosta 8-pennisestä sanoinkin jo, että se oli periaatteessa tarkoitettu ulkomaan painotuotteelle. Aika monet painotuotteet on joko näitä surukirjeitä, missä on noita mustia reunoja, tai sitten on jonkunnäköisiä kutsuja. Mutta tosiaan tässä tapauksessa on mennyt tieto tai surukirjetieto jonkun kuolemasta tuonne Pietariin. Mutta sitten tässä on vakuutettu lähetys ulkomaille ja varsinaiset UPUn sisäiset vakuutetut lähetykset on mahdollisia vasta 1.4.79 alkaen, mutta Venäjälle, koska puhutaan keisarikunnasta, johon Suomikin kuuluu suurruhtinaskuntana, niin keisarikunnan sisällä oli mahdollista lähettää vakuutettuja lähetyksiä. Postitaksa on ollut 1% vakuutusarvosta, normaali kirjemaksu ja se 12 penniä siitä kuitista ja myöskin sen lähetyksen lakkaamisesta. Ja tässä onneksi ystävällisesti postitoimisto on laskenut sen taksan tuohon, että se voidaan todeta. Siinä on 32 penniä tuosta kirjemaksusta, huimat 3 penniä vakuutuksesta, kun sinne on mennyt 15 markkaa ja 12 penniä kuitista, eli yhteensä 47 penniä. Ja edelleen se sama kuin kotimaassakin tuohon aikaan, eli vakuutettu lähetys piti maksaa käteisellä. Yllättävän hankalia, tämä on ainut vakuutettu lähetys, mitä on koskaan tuolta ajalta nähnyt. Ja kun siellä tuo Viipurin leima alhaalla näkyy, niin näkee, että se on Suomesta lähtenyt. Ja jos löydätte jostakin tällaisia, niin kannattaa laittaa syrjään. Yllättävän hankala postilähetyslaji. Se oli tuo ulkomaan tai Venäjän alkupään osuus. Katsotaan se ulkomaat 1 tähän väliin, koska se on lähinnä verrannollinen tuon äskeisen kanssa. No joo, eli tässä erona tuohon äskeiseen Venäjään, eli siis painot grammoissa ja nämä taksat päättyy noin 1,5 kuukautta aikaisemmin, eli maaliskuun loppuun 79. Taksat sinänsä ihan samat, eli ulkomaan taksa 32 penniä. Painettiin myöskin ehiokuoria ja tuossa Saksaan on mennyt 32 pennin ehiokuori. Tuo taksahan oli mahdollista muodostaa myöskin näillä vanhoilla isohampaismerkeillä, josta tuossa esimerkki siinä on Kööpenhaminaan mennyt 32 pennin taksa tehtynä 4 vanhalla isohampais 8 pennisellä. Tästäkin löytyy eri variaatioita, millä tuon taksan pystyy tekemään. Siinä pari esimerkkiä. Nämähän on, jos nyt ajattelee tuota varsinaista 75 keräilyä, niin nämä on kivoja, kun näihin tulee tämä 2-penninen, mistä on muuten aika vaikea löytää muuta kuin niitä 8 pennin kortteja, niin tämä 32 pennin ulkomaan taksavaihe on silleen mukava. Alhaalla on sitten tuo 77 vuodelta tuo kuvioleimojen käyttö tammikuulta, mikä lienee nyt sitten se parhaisin tunnettu kuvioleima-lähetys, mitä nyt on säilynyt. Kuopio on muuten tuo kuvioleiman isäntäkaupunki. Toisen painoluokan kuori 64 penniä Hollantiin kahdella köpiksellä. Ja yllättävän vähän, itse asiassa ainut, minkä nyt muistan nähneen, niin missä on tuo 64 penniä tehty muulla kuin näillä 32 pennin merkeillä, niin on tuo Saksaan mennyt lähetys, missä on sitten 3 × 20 ja 2 × 2 penniä. Painavampiakin ulkomaankirjeitä on, tosin hyvin vähän.
Tässä on 4. painoluokan kirje Ruotsiin. Ruotsalaiset käytti tuollaista soikeaa From Finland-leimaa. Tämä on laitettu ilmeisesti suoraan laivaan, koska ainut varsinainen postileima, joka noilla merkeillä on suoraan Tukholma. Olen nähnyt yhden 3. painoluokan kirjeen, mikä taisi olla Venäjälle, ja sitten on tietysti se hyvin kuuluisa ulkomaankirja, missä on 32 pennisen kymmenrivillä, mikä on Ruotsiin mennyt. Mutta sen kanssa oli hiukan hankkimisongelmia. Joku muukin halusi sitä. Iso kokoinen, ei se olisi lähelle mahtunut. No joo, postikortti. Ihan alkuun ei taas saatu näitä 16 pennin kortteja, niin Suomen Posti fiksuna ratkaisi ongelman niin, että kun oli noita vanhoja 8 pennin kortteja, niin siihen painettiin toinen arvoleima, jolloin siitä saatiin 8 + 8, 16 penniä. Tällainen tilapäiskortti, vähän niin kuin se 10 pennin isohampaiskortti kotimaassa. Tuossa ylhäällä Saksaan mennyt tuommoinen 8 + 8 pennin kortti. Tässäkin kun taas olisi lähettäjä malttanut lähettää sen seuraavana päivänä, niin hän olisi säästänyt 6 penniä, koska toi on taksan viimeisen käyttöpäivän leimaus. Ja taas alempana sitten tämä normaali 16 pennin kortti. Tosin tämä kortti on mennyt tuonne Egyptiin, joka on vissiin nyt sitten varhaisin tunnettu Afrikkaan mennyt suomalainen lähetys. Sai sen tälleenkin tehtyä sen 16 penniä, eli toi 8 pennin kortti ja siihen 8 pennin isohampainen. Tai jopa näin, että 10 pennin kortti, tässä tapauksessa malli toi 7,5 ja 6 penniä sitten tehtynä 3 2-pennisellä. Tätä on vaan joku ikävästi pitänyt auringonvalossa, ja kun se oli violetti toi 10 pennin arvoleima, niin se on aika lailla pahasti haalistunut. Mutta minkäs teet? Painotuote saattoi olla siis aika monenlainen tässä vaiheessa. Tuo ylempi on lehtikääre. Siinä on ollut Unkariin mennyt, mikäli lehti 8 pennillä. Ja jonkun verran tunnetaan sitten myöskin näitä ulkomaan painotuotelähetyksiä, missä ei ole käytetty tuota uutta 7,5 8 pennistä, vaan tuota vanhaa isohampaismerkkiä. Tuossa on mennyt Kööpenhaminaan vuonna 1976. Surukirje tämäkin. Painavampiakin painotuotteita on ainakin yksi 2. painoluokan ja yksi 3. painoluokan lähetys ja sitten tämä yksi 4. painoluokan lähetys, joka näyttää siis ihan normaali kirjeltä, mutta tämä on lehtikääre, se on tuolta molemmista päistä auki. Ulkomaille saattoi lähettää myöskin vastaanottotodistukset. Nämä on hiukan minusta hämmentäviä. Tämä on ranskankielinen lomake, liekkö ihan joku upulomake, mutta tässä vaan lukee, että sen on toi paronitar Klinckowström Firenzessä on ottanut vastaan jotain, mutta ei tässä todistuksessa ei sinänsä lue, että kelle se pitäisi palauttaa. Että mä tiedän millä konstilla ne sen on sitten tiedon toimittanut tuolle alun perin lähetyksen lähettäjälle, että se on perille mennyt, kun ei tässä ole mitään. Siihen on täytynyt liittyä vielä jotain. Onko se pantu sitten mahdollisesti, tämähän on hirveän iso. Tämä on taitettu kahtia, se on hirveän lakana, mutta ne on kaikki plankkuja ne muut sivut. Että onko se mahdollisesti taitettu ja pantu kirjeessä sitten tulemaan sieltä tai mitä, en minä tiedä. Ei niin kuin löydy. Jotainhan täällä sanotaan, mutta toikin on nyt sitten ranskaa. Jotain siinä puhutaan Helsingistä. Kirjattuja kirjeitä ulkomaille. Tässä vaiheessa tosiaan alkuunsa, niin kuin kotimaassakin, niin se kirjausmaksu oli tuon 20 penniä. Ja tuossa on nyt 52 pennin taksa tuossa ylempänä, se on mennyt Norjaan.
alempana toisen painoluokan kirjattu kirje. Tämä on mennyt Ruotsiin. Siinä on siis 64 plus tuo 20. Ja otin muutaman vähän eksoottisemman kohdemaan tähän ihan sen takia malliksi, että tämän ajan kirjeitä tuonne mihinkään kovin ihmeellisiin paikkoihin on hirveän vähän, koska ilmeisesti lukutaito oli aika onnetonta. Ja sen lisäksi Suomen yhteydet tuonne ulkomaailmaan tässä vaiheessa vielä aika rajatut. Suurin piirtein kaikki vähänkin kummallisimpiin paikkoihin, niin kuin tässä tapauksessa tuo ylempi tuonne Jaavalle mennyt tai alempi Kuubaan mennyt lähetys on sitten jonkunnäköisiä suomalaisille laivoille menneitä tai laivan henkilökunnalle osoitettuja kirjeitä. Ylempi on mennyt siis jollekin merimiehelle ja alempi on mennyt sitten laivan kapteenille. Erato on ollut tuo ylemmän lähetyksen laiva ja Nestor tämän alemman. Ja hyvin tyypillistä on se, että laivan kulkukaan ei tuohon aikaan ole ollut ihan silleen aikataulutettua, saati näiden kirjeiden, että nämä kirjeet on toimitettu johonkin konsulaattiin siellä määräsatamassa, josta sitten laivan tullessa on voinut katsoa, että onko tullut postia. Toi ylempi on mennyt Ruotsin tai Norjan konsulaattiin ja alempi sitten on toimitettu Venäjän konsulaattiin. Sitten on 2 ulkomaille mennyttä lähetystä, jossa on T-leimaus, eli siis jonkunnäköinen lunastus. Tällaisia kohteita ei pitäisi olla olemassakaan, koska meillä on olemassa kiertokirje vuodelta 1973 muistaakseni, missä kielletään kuljettamasta lähetyksiä, joiden postimaksua ei ole maksettu niin ulkomaille. Mutta on näitä jokunen. Toi ylempi on mennyt Norjaan, alempi on mennyt Saksaan. Siellä on T-leimaus, mutta missään ei lue, eikä siellä ole mitään lunastusmerkkiä, että paljonko näistä sitten on peritty vai mitä näille on tehty, mutta tällaiset nyt sitten kuitenkin todistettavasti on olemassa. Ja siinä alussa sanoin, että siis periaatteessa puhutaan tästä upusta, mutta tunnetaan muutama lähetys upun ulkopuolelle. Mainitsin jo sen Ranskan siinä aikaisemmin ja vuoden 1975 puolella, eli siis 1.7.–31.12.75, jos lähetettiin Ranskaan kirje, niin sen postimaksu oli 52 penniä. Näitä tunnetaan muistaakseni 4 kappaletta. Ja ne kaikki on periaatteessa samalla lailla frankkeerattu, eli siellä on 32 penninen, 2 on köpiksellä, 2 on normi 32 pennisellä ja lisäksi 20 pennin isohampaisella. Se on se tavallisin ei-upumaahan mennyt lähetys. Sitten tunnetaan 2 muuta. Toinen on mennyt Brasiliaan ja toinen on tämä Australiaan mennyt kuori, mikä tässä on nyt sitten näytillä. Australia liittyi upuun vasta 1891 ja sitä ennen toi postitaksa sinne on ollut ihan sopimuskysymys ja se on ollut 50 penniä. Tuossa on kuitenkin 52 penniä ja erikseen lukee noissa postille annetuissa ohjeissa, että jos on ollut pitkiä merimatkoja, niin siitä on voitu periä 2 penniä ylimääräistä. En tiedä, onko peritty, mutta ei se nyt hirveästi pitempi merimatka sitten ole Suomesta kuin Australiaan. Et periaatteessa se on ollut mahdollista, että taksa voi olla periaatteessa ihan oikeinkin. Lukeeko tuossa 52? En tiedä, tuossa lukee kuitenkin 50. Toi on vähän nyt siinä ja tässä. Ikävästi siinä on reikä, mutta ei nyt ole ollut parempaakaan tarjolla, koska tämä on ainut, mikä ylipäätänsä tunnetaan tuonne Australiaan päin tähän aikaan lähetettynä. No sitten meillä on vielä noin pari lasketun taksakauden systeemiä. Otetaan taas pikaisesti tämä keisarikunnan osuus. Ja tosiaan Venäjälle tuo taksa laski siis 32 pennistä 25, niin toukokuun puolivälissä 79. Siinä
pari esimerkkiä noista 25 pennin taksoista. Sille tuli uusi merkki, 25-penninen, mutta sen pystyn nyt tekemään vaikka sitten tuosta 5 pennisestä. Postikorttitaksa 10 penniä, sama kuin kotimaassa. Ja näitä tosiaan taitaa olla ainut ulkomaille mennyt 10 pennin taksa, missä olisi tuo vanha 8 pennin kortti sitten pohjana. Ja 1. heinäkuuta 1986 tuli sitten mahdolliseksi lähettää myöskin näitä kaksoiskortteja ulkomaille. Sitä ennen se oli kiellettyä. Tuossa on nyt sitten elokuulta, eli vähän vajaa kuukausi sen palvelun voimaantulon jälkeen tuolta Pietarista takaisin Suomeen tullut kaksoiskortin puolikas. 5 pennin painotuote, ja tämä on VG, tämä 5 pennin taksa ulkomaille. Eli oli ihan sama, lähetitkö painotuotteen naapurille vai Uuteen-Seelantiin, se oli 5 penniä. Siinä on Venäjälle mennyt siis ensimmäisen painoluokan painotuote ja myöskin tuossa alempana sitten toisen painoluokan painotuote, eli vähän on ollut enempi asiaa. Aika useastihan nämä on jonkunnäköisiä mainoskirjeitä tai kauppiaan tavaraluetteloita. Kirjaus. Siinä on Pietariin mennyt kirjattu kirje ja tosiaan 25 penniä ulkomaan taksa, 25 penniä kirjaus ja nyt ei enää peritty lakkauksesta eikä tuosta kuitista maksua. Ja tuossa näkyy nyt sitten vastaavan tyyppinen 50 pennin taksalla oleva lähetys tuonne Venäjälle. Painavampiakin kirjattuja lähetyksiä tunnetaan. Siinä on 3. painoluokan kirjattu ulkomaan kirje ja tässä on 4. painoluokan. No ihan yleensä. No, on niitä ainakin nämä kappaleet olemassa. Mutta sitten tässä on nyt sitten ulkomaan kirje, joka on vakuutettu. Tässä ei ole merkkejä, vaikka periaatteessa pitäisi olla. Mun mielestä se tuossa Petterin kanssa jo vaihdettiinkin asiasta ajatusta, että siis periaatteessa jossain vaiheessa tuli mahdolliseksi lähettää Venäjälle ilman postimerkkejä, mutta kiertokirjeet siitä puhuu muistaakseni vasta vuodelta 1988, mutta eihän tähän nyt ihan hirveästi merkkejä olisi mahtunutkaan. Se on kielletty. Muistelen sen niin. Se oli nimenomaan siis ensin oli, mutta sitten oli pakollista ja sitten tuli taas mahdolliseksi Venäjälle, että ei tarvitse. Okay. Mutta tämä nyt periaatteessa on siltä ajalta, kun se olisi pitänyt olla. Mutta onhan se mennyt, siellä on Väärde-leima, siellä on Porvoon-leima ja sitten siellä on myöskin takana niin kuin tuloleima, että kyllä se kulkenut on. En mä tiedä. Näin se nyt kuitenkin sitten vaan. En tiedä, voi olla. Teksti on. Tuolla on kuitenkin taksa kirjoitettu taas ystävällisesti, että markka 25 ja se vastaa ihan tätä eli 25 penniä, kun se on ollut maksimi 1 luoti. Vakuutussumma siis puoli penniä per markka 2400 markkaan tai 600 ruplaan asti tekee 75 penniä ja sitten se kirjaus 25 on markka 25, mikä tonne on kirjoitettu. Sinänsä kaikki ihan ok, paitsi että ei ole postimerkkejä. No joo. Ja sitten vielä se ulkomaat 2, mikä, jos olette vielä hereillä, niin katsotaan. No joo, silloin kun ylipäätänsä UPU alkoi, niin ei ollut sitä 32 pennin merkkiä valmiina, vaan äkkiä sieltä Köpiksestä tilattiin sitten niitä kööpenhaminalaisia ja nekin tuli päivää myöhässä. Mutta ihan samalla lailla posti yllätettiin housutkin tuossa 79 keväällä, kun
taksa laski 25 penniin, ei ollut 25 pennin merkkiä. Mutta ongelma ei ollut niin paha, koska oli 20 pennisiä ja oli 5 pennisiä, se taksa pystyttiin tekemään 2 merkillä. Mutta tässä on nyt 2 pakkokäyttöä siltä ajalta, eli ennen 25 pennisiä, jotka tuli toukokuun puolivälissä 79. Eli on tähdätty siihen, kun taksa muuttui Venäjälle, niin silloin oli merkit, mutta muualle ei tarvinnut olla. Siinä on Sveitsiin mennyt lähetys, ja alempana on sitten ainut minun tietämä Euroopan ulkopuolelle mennyt tällä 5 pennin pakkokäyttöajalta. Siinä on Jenkkeihin mennyt lähetys. Mutta 25 pennisiä tuli sitten, niitä on käytetty aika yleisesti. Taksanhan saa tietysti muutenkin. 10 penniset tuli kotimaassa sille paikalliskirjeelle, mutta 20 pennisellä ja 1 5 pennisellähän tuo menee tietysti ihan samalla lailla 25 penniin tuo taksa. Samalla lailla kuin muutenkin, niin sitten kun meillä on painavampi kirja, niin maksu tuplaantuu. Tässä on 2 50 pennin taksaa ennen kuin ne 25 penniset tuli. Tuolla lailla 2 eri tavalla pystyy tekemään sen 50 pennin taksan. Nämä taitaa kyllä olla ne ainoat, mitä tuolta ajalta näitä 50 pennisiä tunnetaan. Mutta joo, sitten kun meillä oli tämä 25 penninen, niin tästähän se menee 2 25 pennisellä tulee se tuplataksa, eli vähän painavamman kirjeen maksu alla 75 penniä, eli siis 3. painoluokan kirje. Tuo on mennyt Ruotsiin, ylempi on mennyt Belgiaan. Postikortin taksa 10 penniä, eli taas sama kuin kotimaassa, eli nyt saattoi kortin lähettää kelle vaan, se oli aina se 10 penniä. Ja näitä painettiin sitten erinäköisiä kortteja. Siinä on ylempi on vuodelta 79 tyyppiä, alempi on 81. Vähän on tuo tekstimalli sinänsä muuttunut, mutta aika samanlaisiahan nämä on. Painotuote. Olikin jo puhetta, että tosiaan se oli ihan sama mihin sen lähetti. Se oli aina se 5 penniä. Toi ylempi tuossa on lähtenyt Suomesta. Siellä on 5.7. Viipurista, eli on se nyt ehtinyt jonkun aikaa jo tuo taksa olla voimassa, mutta ei tuon aikaisempaa ulkomaille ei ole löytynyt. Alempi on nätti kirjekuori, se on mennyt tonne sitten Venetsiaan. Sitten on näitä vastaanottotodistuksia. Se aikaisempi oli se hirveä lakana, mikä oli se ranskankielinen, ja ranskankielinen se näyttää olevan tämäkin. Vähän eri mallinen ja huomattavasti pienempi. Ei tässäkään nyt suoraan sanota, että kelle se pitäisi takaisin lähettää. Tämä on mennyt kuitenkin aika kuuluisalle. No joo, Henrik Ibsenille se on ollut tuolla Roomassa näköjään. On se oikein löynyt nimmarinsa tuohon. Joku norjalainenhan tästä voisi tietysti tykätä. Kirjaus meni siihen 25 penniin, niin kuin kotimaassakin siinä on toi kirjatun lähetyksen kuitti. Ja nyt myöskään näistä ulkomaan kirjatusta lähetyksistä ei peritty enää sitä lakkausta eikä kuittimaksua. Tälleenkin saa sen 50 pennin kirjausmaksun tehtyä vähän värikkäämpi kuori. Tässä vähän painavampi, eli toisen painoluokan 50 pennin taksa, 25 penniä kirjausta, eli 75 penniä. Tuossa näkyy vastaavanlainen lähetys, se on mennyt sitten Englantiin. Ja sitten 79 keväästä tuli mahdolliseksi sitten lähettää ulkomaille vakuutettuja lähetyksiä. Siinä on Ruotsiin mennyt, ja kun ollaan nyt ennen sitä 1.7.79, niin ei ollut pakko käyttää niitä merkkejä. Ja tässä nyt ei sitten ole merkkejä. Siinä on mennyt 250 markkaa kautta 65 ruplaa kautta 260 kultafrangia. Se kultafrangin määrä piti sitten ilmaista näissä ulkomaan vakuutuksissa, ja tuonne se on lyöty oikein 3 punaisella viivalla. Että
sitten ymmärrettäisiin. Tuohon on vielä ystävällisesti laskettu, että paljonko siitä on sitten peritty. Eli toisen painoluokan siellä lukee toi 2, 50 penniä kirjemaksua plus sitten se kirjaus tekee sen 75. Vakuutusta 30 ja tässä vaiheessa vielä, siis ei olla siellä 81 kohdassa, niin tässä vaiheessa on vielä saanut periä siitä lakkauksesta jotain ja tässä on otettu 10 penniä ja se oli näissä ulkomaan vakuutetuissa se suurin määrä, mitä sai periä tuosta lakkauksesta, niin se on 2 markkaa 15 penniä ja tuohon se on nyt sitten ystävällisesti myöskin kirjattu. Näitä ulkomaan vakuutettuja lähetyksiä on yllättävän vähän tältä alkuajalta ja näissä nämä on nyt sen takia lähinnä mukana, että siinä on yksi toi 75 merkki, mutta tämäkin on vuodelta 1985. Siinä on mennyt 57 kultafrangia Saksaan ja tämä nyt on vielä vanhempi sitten. Tämä on mennyt sitten Ruotsiin vasta miten tämä oli, 90. Mutta semmoiset. Siinä oli mitä nyt oli tästä noin ensimmäiseltä 10 vuodelta esittää. No olisiko se 30 vuotta vähän reilu? Todella hienoja kohteita, myöskin postiyhteydellisesti. No joo, vähän koitin valkata sillä periaatteella, kun nyt oli tällainen yleisö. On vähän sekana sitten. Tässä on kaikki kuule ihan selkeästi. Onko siellä linjalla oleville herännyt mitään kysymyksiä, jos oliko tämä nyt auki? Vähän vielä äänessä. Varmaan avata ne. Mikit sitä taas laittaa ne. Jokainen saa oman mikkinsä auki, jos tarvii. Muu kaikki on mikisettynä. Jos on kysymyksiä, nyt on vielä pieni hetki aikaa kysellä Jussilta, joka aikaisemmin tietänee kohtuullisen perusteellisesti kaiken tietämisen. Jotakin tietää. Nukahti. Kaikki nukkuu, jos on tätä vahvaa kahvia. No noihän oli vähän tällaisia kokoelmalehden näköisiä. Mitään ei varsinaisesti ollut nyt tällä hetkellä silleen kasassa. Mä oon sitä kertaalleen näyttänyt 5 kehyksenä joskus. 14 Joo, ja sitten olinko kerran jossain Nordiassa, mutta en ole sen jälkeen näyttänyt. Piti itse asiassa saada jonnekin Joensuuhun muistaakseni aikaiseksi, mutta en mä saanut, niin mä sitten joudun laittamaan sen vanhan varsinaisen perinteisen sinne. Se oli ihan hyvä. Saatiin se Pois kuleksimasta, joo. Näinhän siinä kävi. Mutta ei, kyllähän sitä vois kokeilla. Siis tuossa oli, mitä mä nyt näytin, niin tuossa oli, nyt oli niin kuin A4 kokoisia, niin siinä oli 90 lehteä. Eli siinä nyt oli vähän reilu se niin. Mähän näytin silloin aikaisemmin silleen, että viimeinen puolikehystä oli niitä erilaisia mitätöintejä ja leimoja, mitä tuohon aikaan oli käytössä, mutta no onhan sekin postihistoriaa, mutta ei se nyt ehkä ihan suoraan samalla lailla liity tuohon. Se riippuu varmaan nimeä ja tarvitteen. Niin. Ja ei tuossa nyt ihan kaikkia ollut, mitä oli, mutta mä ajattelin, että ette nyt välttämättä ole niistä erilaisista rankeerauksista niin kauan kiinnostuneet. Mietin tuon uusimman Skremin kohteita. Pohjimmiltaan on niin, että millä merkeillä ja millä merkikombinaatioilla se on tehty, niin sillä ei postihistorian kannalta ole merkitystä.
Eli siinä mielessä tuosta lukua. Mutta nyt tässä uusimmassa revissä tuli mukaan se, että sulla on kutakuinkin kaikki ne postihistorialliset ovat kohteet siellä. Sitten sä saat tulkata sitä perinteisen konsteella vielä eteenpäin. No mä oon vähän sitä silleen miettinyt, että jos laittaisi niin vaikka A3-lehdelle, niin jos mä laitan yhden lehden, että siinä lukee se kirja, niin siihen voisi laittaa useamman frankeerauksen. Että jos mä laitan A3, niin siihen mahtuu enemmän kuin se yksi kohde, niin siinä voisi näyttää vähän eri frankeerauksia vaikka sen kirjeen kohdalla. Kun se olisi tavallaan yksi lehti. Joo, mutta siinä on se, että niin sanoin, näiden kohteiden tapauksessa saattaisi täyttyä se, että tässä on kaikki postihistorialliset mahdolliset harvinaisuudet toden mukaan. Odottaa silloin sitä, että sitten perinteisen konsteilla, eli käyttäen erilaisia frankkeerauksia, niin saisi tulkata vielä eteen. Niin, koska ne on itse asiassa huomattavasti vaikeampia löytää. Niin kuin mä sanoin, että 20-penninen kuorella, niitä on 13 tusinassa, mutta sitten niitä kaikkia muita vaihtoehtoja tai variaatioita onkin sitten aika vähän. Se on vähän vielä käymätön asia, koska se tuli vasta tässä selvissä. Ei mua hirveästi silloin aikaisemminkaan siitä kyllä rangaistu. Onko se minun vastaavia kokoelmia Norjasta, Ruotsista, Saksasta, Englannista? No ihan silleen, että kun tämähän on tavallaan silleen, että tässä on ollut ideana se, että siinä on se 75 merkki mukana. Niin en silleen, muuten vastaavia joo, mutta ne menee niin kuin ajallisesti pidemmälle. Sillähän on kyllä pärjätty vallan erinomaisesti sitten. Täytyy nyt katsoa, jos sitä joskus saisi aikaiseksi. Ei sitä tiedä. Joo. Haluaisin tämän... Mutta niin kuin niin, ei siinä mitään, mutta niin kuin sanoin, niin sitä toista nyt ei taas vähän aikaa pääse näyttää, niin jos sitä sitten jotakin. Hyvä. Mä sanoisin tässä vaiheessa pannaan tuo nauhoitus kiinni. Kiitetään linjalla mukana olleita ihmisiä ja voidaan jatkaa keskustelua täällä Lönkällä, jos vielä tuntuu siltä. Mä lopetan nauhoituksen tähän ja kiitän linjalla mukana olleita. Kiitos. Kiitos.